Juha Hilmola, nyt on saatu päätökseen tämä Gemini P15 nuorisojääpallokuppi. Minkälaisin miettein katselit tämän viikonlopun touhuja? No, seurajoukkueen näkövinkkelistä niin tämä meni ihan kivasti, jos ajattelee projektin kannalta, niin kyllä oikeastaan mä uskon, että Teemu ja Jukka sai hyviä viime hetken valintoihin liittyviä asioita. Et siinä mielessä niin uskon, että kun herrat pitää palaverin, niin turnaus palveli juuri sitä, mitä tässä haettiin. No näin tätä lähdettiin tekemään. Vähän vekslattiin noita loppupelijärjestystä tuossa ja pikkusen poikettiin siitä ennakkoon ajatellusta jaosta. Ei haittaa missään tapauksessa. Tämä oli erittäin hyvä, että pelattiin tänään näin. Joo, mun mielestä se tilanne, kun tuossa kaikkien joukkueiden vetäjien kesken sitä juteltiin, niin se aika hyvin kyllä kaikki ymmärsi, mistä on kyse. Kyllä. Nyt ollaan menossa MM-kisoihin. Sen takia hyvät, että saatiin kovia pelejä, pelattiin sellaista joukkoja, jotka oli suurin piirtein samanlaisia. Niin kuin sanoin, erittäin hyvä ratkaisu, että tänään tehtiin tämmöinen päätös. No, jos ajatellaan tätä kautta eteenpäin, teillä on projektilla vielä siellä Oulussa on pieni katselmus tämän välliturnauksen osalta. Se antaa vielä jotain osviittaa. Viime hetken tsempparit varmaan nousee sieltä, mutta aika mä uskon sillä, että kyllä Teemulla, Jukalla on joukkueen runko varmaan jo aika lailla selvä. No, jos mietitään eteenpäin, niin kuinka näet sitten vaikka vuoden päähän tällaisen turnauksen tekemistä tai muuten tuon teidän hankkeen viemistä sinne P17 saakka, niin minkälaista kilpailutoimintaa sun mielestä pitäisi lähteä tässä ikäluokassa tekemään Suomessa? No, ensinnäkin iso kiitos Veiterälle, Pasalle, Geminille, Seikamanin Lexalle, että tällainen turnaus on järjestetty, koska juuri tällaisia junioriturnauksia tarvitaan. Ja niitä pitäisi olla kaikissa ikäluokissa, kaikkien seurojen pitäisi osallistua ja näihin panna panos, koska jos emme me pelaa Suomessa, niin hetken päästä ei pelata ollenkaan. Eli kyllä seurojen pitää ymmärtää ja tällaisia turnauksia ilman muuta muuallekin ja toivon, että jatkuu tämä Gemini Cup myöskin ensi vuonna. Ja jos saataisiin vielä ensi vuonna ruotsalaisia ja venäläisiä joukkoita vielä parempi. Aina ei tarvitse olla tavoitella jotain Suomen Cup-statusta tai tämmöistä. Ei. Kyllä mun mielestä niin pojat syttyy pelaamaan, kun pelataan hyvää viikonloppua ja saa näyttää ja olla. Kyllä mä näkisin, että kun muissakin lajeissa on isoja turnauksia, niin miksei tässä lajeissa Suomessa voisi olla? Aivan hyvä. Näillä mennään ja kuulostellaan sitten valinnat hieman tuonnepana. Kiitokset ja kaikille erittäin hyvää jouluodotusta. Kiitos.